Meillä on Office 365, meillä on Jammer, meillä on Skype. Mihin sitten tarvitsemme Teamsia? Voisikin sanoa, että Teams on yhtä kuin parhaimmat palat näistä yllä mainituista. Office 365:stä olemme hakeneet muokattavat asiakirjat ja kalenterin. Jammerista haimme keskustelutoiminnon ja Skypestä ääni- ja videopuhelut. Ja niitä on tässä sitten yhdistetty. Jos katsomme vasenta laitaa, ylinnä löytyy toimintakuvake ja tästä pääsemme näppärästi katselemaan jokaista kohtaa, jossa olemme olleet yhteydessä jonkun muun kanssa. Tämä on hyvin kätevää, jos Teamsejä ja kanavia on hyvin paljon. Keskustelu on kahden keskistä ja yksityistä, kun taas tiimikeskustelu on kaikkien kanssa tapahtuvaa. Kokoukset kohdan alta löytyy kalenteri ja voimme tässä varata kokouksia ja tapaamisia samalla tavalla kuin muussakin Outlook-kalentereissa. Ja tässä voimme lisäksi valita, onko kokous niin sanotusti face to face vai tehdäänkö se verkon yli. Löydämme viimeiset käytetyt tiedostot ja jos käytämme luokka Teamsia, niin tässä näkyvät tehtävät, jotka oppilaat ovat palauttaneet. Voimme siis opettajana antaa tehtäviä ja oppilaat palauttavat ne tähän kohtaan. Kolmen pisteen alla löytyy muitakin toimintoja. Team voi joko olla yksityinen tai julkinen. Jos se on julkinen, kuka tahansa voi liittyä siihen. Jos tiimi on yksityinen, siihen voi vaan liittyä kutsulla. Jokaisessa tiimissä on vähintään yksi kanava. Jokaisessa kanavassa löytyy aina keskustelut-osio. Ja tässä näkyy sitten tämä Jammerista ja Facebookista tuttu tapa kommunikoida. Tiedostot kohdan alta löytyy kaikki ne yhteiset tiedostot, joita käytetään. Plusmerkin alta löytyy sitten lisää työkaluja, joita voi itse lisätä. Ja nämähän kuvakkeet ovat Office 365:sta tuttuja. Tiimiä muokataan tällä tavalla ja tästä löytyy periaatteessa samat kohdat. Useimmiten tarvitsemme tämän lisää jäseniä. Tiimin hallinnasta löydämme, ketkä ovat tiimin jäseniä ja voimme muuttaa niiden rooleja. Näemme, mitkä kanavat on tässä käytössä ja asetuksista löytyy lisää muokkausmahdollisuuksia. Kanavan asetuksista ei löydy kovinkaan tärkeää, vaan hyvin harvoin tarvitsemme mitään näistä.